Ihan mitä, ihan sama. Mitä? Ei ole väliä. Sitten se makkara niin halkaset ja pätkit sen ja sekoitat sinne makaronitten joukkoon ja sitten teet semmoisen liemen tomattimurskasta ja kananmunasta ja maidosta. Ja sinne voi laittaa jauhoa, tuon lihaliemikuution. Ja sitten juustoraastetta päälle. Siinä sulla on kolmen päivän ruoka, kun tekee semmoisen hyvän muu. Helppo yksinkertainen makkaravuokko. Sillä erotuksella, jos on sipulia kaapissa ja valkosipulia, niin paranee. Että oikeastaan sillä erotuksella, että tomaatti ja toi makkara ja muuten makaronilaatikko. Ohi. Älä nyt jätä roikkuu. Hyvä esimerkki. Mutta niin, olenko minä muuttunut vai sinä muuttunut? Avaa vähän, älä heitä tommosia kryptisiä viestejä. Ja nyt älä mieti, kirjoita, älä mieti. Älä jää miettii. Mehän tehtiin silloin makkaravuokka. Voi se makaroni laatikokin tehdä. Mut vaihtelu. Vaihtelua. Aina kun kokeilee uusia. Sitten jos löytyy yrttejä. Sä oot kasvattanut yrttejä, niitä mukaan. Rosmariini vähän ja basilikaa. Mutta makkara on halvempaa kuin jauheliha. Ja jos on 7 € rahaa, niin jos lasketaan nopeasti, maito on 89 senttiä, makaroni on vissiin 30 senttiä, se on euro, makkara on 1,79. Tomattimurska taitaa olla 90 senttiä vai 80 senttiä. Juusto taitaa olla 1,79 ja siinäpä se on sitten. Eikö meidän aika hyvin budjetti? Mulla on rosmariini tuossa portaan vieressä. Basilikaa tuolla. Kala. No niin. Kalassa. Mutta edelläkään mä en voi tuo Aatukas lähteä. Pitäis saada sille joku. Ja moi velho! Mitä kuuluu? Pitkästä aikaa. Missä oot ollut? Hei, velho! Huomenta! Moi! Missä oot ollut? Niin siinä on yksi erotus. Kotona ja kännissä. Jaa, nyt se tuli selväksi.
perusperjantai. Kyllä. Niin en mä tiedä, me ollaan paljon ulkona. Ei kyllä, no mitä nyt sisällä puksalla, mutta ei vittu tää näille ilmoille ei haluttais olla sisällä. Tänäkin kellarissa oltiin. Laittamassa kakkaputki. Tai Tontsahan ne kävi eilen laittaa. Mulla olisi mennyt vittu päivä niitten laitossa, niin Tontsalla varmaan meniköhän sillä tuntia. Se vaan vittu väänti ne. Kyllä se on ammattimies, Ja sitten kun ei löytänyt sitä pantaa, niin sitten Tontsa sanoi, että haista pappa vittu ja lähti menee. Sulla piti olla kaikki valmiina. Ja sitten tänään laitettiin ne viemäriputket kiinni, kannakkeet niihin. Nyt ei tarvitsisi vaan koteloida. Täytyy vähän miettiä, minkälaisia koteloita niihin laittaa. Ja vielä viemäritkin vetää. Nyt ei puutu tosiaan kuin vesipumppu. Sitten olisi kaikki. Ja kakkapytti. Hyvin voi olla ilman paskapyttyä koko kesä. Mutta sitten talvella se on hankalaa käydä tuolla höysikäs. Eihän se mikään ylitse pääsemätön on. Nyt tuli vaan mieleen, että miksi me ei rillattu. Jota kusista pizzaa syötiin. Osa sitä voinut rillaa makkaraakin. Marska vetää lepiä siellä kuopassa montussa. Niin. Mä en oo ikinä ollut semmonen, että jäis niinku se pentula joskus, kun akuankkoa tuli aina luettua siellä. Saattoi mennä puoli tuntia tuntikin. Mutta en oo ikinä ollut semmonen. Kyllähän on tarpeet tekee ja lähtee menee. Kaikkea muutakin. Paskalla istuu. Menee hyvä työpäivä hukkaan, kun istut siellä. Kato, kun vuotaa Stefakin. Niin usein juo, niin vuotaa Stefan. Nyt alkoi muuten jengi menee kauppoihin ja tulee mökeille. Niin hirveä trafikki tästä. Onneksi ei hitti käydä kaupassa. Siellä on varmaan joku bändi tuo pikkupässässä tänään, kun ne teki ne lavat siihen. Katokset ja joku pumppu soittamassa. Oho, anteeksi. Ei siellä tarvitse. Mä oon vähän miettinyt, että mä kyllä tämän paikkakunnan lehen tilaan tänne. Se tulee kerran viikossa. Näkee juorut. Ja onhan se mukava lukea lehti. Tai sit mä teen sillä niin kuin nää paikallistyypit tekee, että ne menee tuohon ärkioskoon ja hakee päivän vanhan lehen sieltä ilmatteeksi. Sitähän nämä papat tekee. Ne menee kahville siihen ja sitten hakee paikallislehen ilmatteeksi siitä.
Äärikioskilta. Lehti tulee keskiviikkona, niin menee torstaina sinne. Niin. Koffe ja Ilmarelehti, sitten ne lähtee se karkkilalainen kainalossa sieltä. Kävelee. Mä nyt kyllä oota, tänään täytyy kytätä sitä, että oliko se susi vai oliko se koira, susi vai koira. Mä oon aina lukenut jossain Huoltsikalassa. Mä en oo ostanut sitä. On, siis siinä on jotain. En mä tiedä mitä siinä on siinä paperissa lehdessä kuitenkin, mutta en mä sen takia ala jotain Hesaria tilaa. Hesarihan on mennyt paskaksi, kun se ei ole enää semmonen iso. Ja paljonkohan sitä lopetti tilaajia sen takia. Ja mullehan tuli Lapin Kansa. Tuli yhteen aikaan. Lapin Kansa kyllä voisi tilaa. Sen voisi. Siellä näkisi paikallisuutista. Aina Lapin Kansassa. Se on muuten yksi Suomen parhaimpia lehti, Lapin Kansa. Siellä ei kauheasti ole juttuja, mutta ne jutut on semmosia omantakeisia ja ne kertoo asiassa. Se on kyllä hauskaa luettavaa. Tässä ei hauskaa, vaan viihdyttävää luettavaa ja siihen uppoutuu siihen Lapin Kansaan. Meillä on aina tullut, niin isällekin tuli aina Lapin Kansa. Ja mulle tuli yhteen aikaan. Jostain syystä lopetin. Ehkä se, ettei tullut niin paljon luettua sitä. Siinä oli muistaakseni sunnuntai-versio kanssa. Mä käyn vessassa. Niin ja käydäs mummelin kukat kastelee. Samalla. Nekin häpyttää. Mummon kukat. Pelarkuuniota sillä se on niin iloinen, kun siinä. Se käy aina välillä nyttiin noita kukkia. Mä oon luvannut kastella ne aina hoitaa. Mummo käy nyppiin. Kattokaa, se oli niin. Ai että. Se oli niin onnellinen, kun mä toin nää ruukuttaa.
tosta rikkoja pois. Pannamme Norja Angertopia. Eikö tuolla Syyshortessa? Ja suklaakirsikolla. Annetaan hapan kirsikolla. Loput päärynäpuulla. Ai että. Se on niin, en mä tiedä, pienestä se tääkin rouva tulee iloiseksi. Se on mun mielestä itsellekin tulee hyvä fiilis, kun se on iloinen. Ja siitä se vajaa vuosi sitten kuoli se mies. Siitä se jaksaa kertoa. Aina pitää kuunnella. Sillä aikaa mä kävin Kuusalla, että te ootte juonut tämänkin. Miksikin? Ei saa olla noin härski. Minusta on väärässä paikka. Miksi ei siellä vielä? On siellä. Jo pari. Mä luulen, että mä otan noin auki ja pannaan toi unitreili. Takaisin. Kirvoja tippuu puusta. Se on joo kiva, kun tuolle rouvallekin tulee niin hyvä mieli. Mä sanoin sille, se oli se navetan kärpäspaperi, tuolla ei ole viitusta kärpäs. Mitä tölkki? Mitä tölkki? Sätkää kääri. niin. Se on kyllä niin hauska, kun mä sanoin sille mummolle, että mä laitan tohon 2 tuommoista kukkarukkua betonista, että varon niin, että mä tuon jossain vaiheessa kukat. Sitten se oli, kukkarukkuja? No minä tuon siihen kukat. Että mä ajattelin, no ei, kyllä mä tuon sen. Ei, hän tuo. Hän lähtee nyt torille. Mä ajattelin, no vittu tuo sitten. Sitten se se mummo oli siinä, että
Oliko se seuraavana vai sitä seuraavana päivänä toi sitä kukkia siihen. Niin itekseen ajattelin vaan, että varmaan tuo pelarkuuniota. Koska niitä on jokaisella mummolla on pelarkuuniota aina. Niin olihan se istuttanut pelarkuuniota. On se jotain muutakin istuttanut siihen hemmetin mitä. Mutta ihan hauskaa, että se istuttaa. Onpa silläkin tekemistä. Se käy 2 kertaa päivässä, vaikka se on tyttärelle luovuttanut tuon kämpän jo. Ja niin se käy kuitenkin 2 kertaa päivässä siellä. Ei se mikään rattopoika, eikö mummoja saa auttaa? Totta kai mummoja pitää aina auttaa. Vanhempien kunnioitus, vanhempien ihmisten kunnioitus on semmoinen. Sitten varsinkin jos hänellä on mies kuollut, niin aika yksinäinen olo olla täällä, kun tytär asuu toisella puolella Uuttamaata ja käy kerran 3 viikossa. Tää syrjässä asunnon ei ole kauheasti ystäviä. On sillä tietysti ystäviä. Se kuuluu käytöstapoihin. Ja miksei pappakin? Ei se tarvitse aina mummoa. Mutta ei täällä ole pappa. Eiks niin? Vedätkö takaisin sanasi? Miten ajattelee aina, niin jos mäkin joku koirapuiston kanssa. Koirapuistossa joku kanssa juttelin, niin Fatsu saa pillu, vittu nyt se lähtee panemaan. Vittu. Kauheen vittu määkiminen. Ja mitä sitten vaikka menisikin? Kun tämmönen mummo. Oi hyvää tavata. Toi on vähän semmonen häviävä kansan tapa tommonen vanhempien ihmisen kunnioitus ja esimerkiksi pelkkä oven avaaminen saattaa olla tuollaiselle vanhemmalle ihmiselle niin semmonen juttu. Ja se kuuluu peruskäytöstapoihin. Vaikka tänä päivänä kaikki varmaan ajattelee sitä, että sillä on joku taka-ajatus, kun se avaa ove. Tai toivottaa hyvää päivää. Ei saa niin ajatella. Luulen, että se tulee se Subaru takas, mutta ei se ole. Tossa on Hesalaisen. Tossa. Olihan tossa se Subaru. Mutta toi Audi oli Hesalaisen ihan selkeästi. Se, joka tuli tuolta. Kyllä. Naiselle kyllä pitäisi avaa ovi. Mäkin koirapuistossa monesti tuun, niin manaa rouvi ensin tulee, jos ne lähtee samaan aikaan. Ja se ei tarkoita mitään, vaan se on kohteliaisuus. Se on kohteliaisuutta. Mä oon vähän sitä mieltä, että mikä toi on?
Sille ei kyllä tasa-arvokas mitään tekemistä. Ikävä kyllä. Se kuuluu kohteliaisuuteen ja käytöstapoon. Niin, niinhän sitä sanotaan. Niinhän sitä sanotaan. On muuten kärpäsiä ihan perkeleesti. Mä en mistä nyt nuo tuli taas. Mut mäkin on sen verran vanhan liiton mies, että kuitenkin käytöstavat pitää olla vanhempia ihmisiä. Kyllä vanhempia ihmisiä kunnioitus, niin se ei ole, en tiedä. Ehkä se lähtee siitä kuuluisesta kotikasvatuksesta. En tiedä. Mutta kuki tekee tavalla. Eikö vähän näin jo? Mutta onhan se kiva katsoa, tuo toisen vanhalla kämpällä siinä naapurissa on semmonen olisiko se, no nyt se on joku 15-vuotias, mutta se on aina ollut niin vitun hyvä käytöksinen poika se. Ja se monestikin kun se ajoi siinä fillarilla ohittaa käveli, ulkoilta koira, se jäi juttelemaan ja se teititteli aina. Sitten mä sanoin silleen, että ei sun tarvitse mua teititellä. Ja mutta kuitenkin teititteli aina ja oli tosi hyvä käytöksinen nuori mies. Oikein täytyy ihalla sitä, että se oli ihan pennusta pitää, oli tosikin hyvä käytöksi. Ja on varmaan vieläkin. Eikä se muutu miksikään siitä. Se oli varmaan joku 12-13-vuotias se poika silloin. Ei tästä ole 2-3 vuotta aikaa. Vähän siinä jotain puksaili siinä pihalla ja se tuli sit ohi ja niin niitä kiviä lappasi. Siinä oli se kivilavoja ja niitä lappasi. Sitten se poika tuli siihen ja se saa päivää. Juteltiin ja sitten kysyin, että mitäs sä nyt puuhat. Mä ajattelin, kivet lappaa tuolle toiseen. Sitten no tarvitseeko herra apua? ei, kiitos tarjouksesta, mutta herra ei tarvitse apua. Se oli tämmönen sun nuori poika. Se oli joku 12-13-vuotias. Se jäi jotenkin mieleen. Et kiitos tarjouksesta. Niin. Se on ihan hauska. Hauska nuori mies. No niin. Pajamaja on puunattu ja vessa tyhjennetty. No niin. Kai sä oot hommannut sinne semmonen nurkka SF-karavani ja oot liittynyt siihen. Saat 5% alennusta leiritalueesta. Polttoaineesta 0,01 senttiä. Kun tankkaa tää T1. Ja Nordeasta saat puoleen hintaa laskunmaksun, jos menet kassalle.